Se on morjesta. Sitten jatketaan tätä meidän MM-finaalia. Ja me johdetaan 2-1. Nyt tekee muuten Williams sitten välittömästi sen tason aloituksen, että... Miten tämmösen toivotaan lyönnin? Ui, se ottaa sit siihen. Jääkö siinä semmonen... Siis se laittaa mut lyömään uusiksi vai? Ei kun mä saan pallon pussiin, mitä? Nyt täytyy sanoa, että mä en nähnyt tätä. Mitä vitsi? Mä en nähnyt, että se pallo meni pussiin. Oliko se se, mihin mä osuin täällä niinku mustan oikeassa? Six. Ei, mitä vitsiä. Siis se, mihin mä täällä osuin vallin jälkeen, niin sekö meni säkki? Nyt mä oon itse asiassa niin hämmentynyt tässä tilanteessa, että on pakko käydä täällä katsomassa, että onko tämmönen päivänselvä pallo auki. No onhan se. Seven. Siis tuon täydellisempää aloitusta ei periaatteessa olisi voinut tehdä. Oikeastaan niin kuin se ainut, mikä 14. siinä olisi voinut olla, olisi ollut se, että ne pallot ei olisi ihan niin paljon levinnyt. Okei, tehdään sitten... Tehdään tommonen. Miksi mä heti tätä tajun, että pakillahan mä sieltä helpommin pääsen mustalle. 15. No itse asiassa nyt toi tavallaan pakan alinpallo on kyllä auki. Siinä kävi nyt aikamoinen tuuri. Aikamoinen tuuri tosissaan. Toi ei taida olla tohon auki. Nyt päästään kiertämään ne. Tullaan aika hyvin tohon noin. 30. Nyt jos tää jää lyhkäiseksi, niin siitä pääsee silti pinkillä keskelle. Ja itse asiassa toi pinkki keskelle voisi olla muutenkin. He's looking to drop this into the middle pocket. Näissä on aina riskinä, että punainen valuu sitten noin, säkkiin. Toi on tuolta noin. Voidaan varmaan mennä tuonne. Half a chance here. What a pot! Tonne piti aika peruspallo mun mielestä olla. Olisiko sininen kulma? Siitä semmoisen kivan pikku stoppari tehty noin kahdella punaisella.
He's attempting to sink this into the left corner pocket. Excellent pot. Really impressive queuing. 43. Vähän jäädään lyhkäiseksi. 44. Mutta toisaalta sille ei ole ihan kauheasti merkitystä, kun tehdään vaan tosta tommonen. No. Tommonen ihan pikku pakki siihen. Yeah, played it well. 49. Sinne jää toi, mutta sinne jää myös toi. Tämä on pussituksena huomattavasti helpompi. So, this pot into the right corner. Ja sieltä päästään lyömään pinkkiä keskelle. He's playing very well here. Mustahan... No voi olla, että mustakin tosta olisi jotenkuten... Ei vitsit. He's taking this green on. What a beautiful pot that is. Kiertää keltainen. Well, he couldn't have played that any better. Superb positional shot. Tää on hyvä. 53. Tää on todella hyvä. Sieltä alkaa alasivukierre kierre puremaan. Ei tulla ihan kyllä mun mielestä nyt silleen, kun mä toivoin. Katsotaan, mitä käy, kun tekee näin. Älä vaan lipsahda sinne nyt. 60. Just ja just menee. Toivottavasti sininen näkyy kulmaa. 61. No jaa. Tough shot coming up. Oh, that's right out of the top draw. Jaksaako tulla mustan ohi? Jaksaa. Ideal position. Tää oli aika huima. 67. Aika huima tota noin pinkki, ja olisiko tässä sitten jo freimipallo. This is a key shot coming up here. Se oli freimipallo. Jaksaako pinkille? And that shuts the door on his opponent in this frame. 68. Seventy-four. Tämä on taas ihan hyvä alku. Oho, se ei ole ihan hirmuisesti pompannut muuten sieltä 83. Sivuvallista sitten.
Well, no surprises here with the long pot attempt. Meneekö? Ei taida mennä. Ei mene. Kurt Mafflin. Ei saatu satasta sentään tällä kertaa aikaa. And now the frame is his. Thank you, the fifth frame. Kurt Mafflin to break. Tulee aika hyvin sinne niin kuin periaatteessa valliin kiinni, mutta nyt siitä jää just toi pallo irtopalloksi. He's attempting to swerve the cue ball here. Wow. Sinne menee, mutta siihen jää. One. Siihen jää, joo. Not an easy one, but a half chance. Se ei oikeastaan ollut minkään tason yritys, se oli vain turvalyönti. Kurt Mafflin, one. He won't want to underhit this shot. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. This shot depends on perfect pace. He'll be conscious of not underhitting the cue ball here. Tää oli hyvä. That's a great escape there. Se menee muuten pussiin. He's gone in off. Vitsit. Käykö tässä nyt kuitenkin niin, että tuolta ei pysty pussittamaan? Pussittamaan mitään. He just wants to ensure he gets this cue ball tight to the cushion with the shot. Nyt meneekin tämmöiseksi mielenkiintoiseksi turvataisteluksi tällä kertaa. Toi musta blokkaa tuolla nyt kuitenkin sen verran hyvin, että Cuball has finished up in a very safe position. Toi ei jää yhtään näkyviin. Siitä taitaa tulla muuten nyt liian hiljainen. Tai sit siitä tulee just sopiva, jotta se sininen blokkaa sen taas. Tää on kyllä kiva, että pääsee välillä tekoälyä vastaan. Tulee tämmösiä
fancies this red. So close, but he's missed it. That'll annoy him. Jääkö se auki? Se ei jää auki edelleenkään. Ei vitsit, nyt tää teki pahan. Ei. One. Nyt kyllä kaiken järjen mukaan. Four. Pitäis kyllä sitten jo. Five. Williamsin tää aika lailla viedä. 11. Tuli 16. Kyllä kivan pitkä. Pitkä taisto. 17. 24. Tällainen ei ole enää mikään helppo lyönti, mutta kyllä Williams sen nyt pistää. 32. 33. Siellä ei ole ihan kauhean vaikeat palloja oikeastaan nyt niinku yhtään. 41. 46. 47. 53. Kaiken järjen mukaan nyt tältä lyöntivuodolta sitten ratkaisee, mutta 62 69 70 73 74 81. Ei jäänyt 82. Siihenkään vielä. 84. No nyt taitaa jäädä sitten jo. Joo. Frame conceded. Se mitään, 3-2. Well played to take that frame. Thank you, the sixth frame. Mark Williams to break. Nyt ei ole Williamsilla kyllä ihan niin hyvä aloitus kuin viimeksi. Ei tämä aika huono missään nimessä ole. Eikö suoraan kulmaa? Hei. That's an excellent shot. Jää sinne luukulle. No, no. This really is tricky. Great opening red. Sinne menee. Nyt saisi sen verran pompata tuolta takas, että päästäisiin keltaisella tai ruskealla jatkaa. One. Tosin, miltä pinkki näyttää. Se on parempi vaattaa tuo ruskea ja aiku menee pitkäksi. Five. Tää menee heti todella paljon vaikeammaksi palloksi. He's going for the left corner pocket. Great shot. Oliko itse asiassa vähän silleen nippanappaa, että menneekö vaiko ei. That split is not bad at all. Great opportunity. Mitä mä pääsen? Musta tuntuu, että toi ei oo pelattavissa keskellä. On se kyllä pelattavissa.
He just wants to slot this into the middle pocket. Huh, sinne menee. That's a top shot. Nyt on sitten ihan sama, vaikka mä ton sinisellä olenkin pahasti lyhkäisenä, koska mä pääsen sieltä joka tapauksessa jatkamaan ton punaisen tuolta kulmasta. 18. Pitäisikö tehdä tääkin vaan ihan vaan puhtaalla pakilla? Taitetaan taas jäädä lyhkäiseksi. Sitten onkin mielenkiintoisempaa, että mitä sitten? 19. Mitä sitten? So, this pot into the right corner. And in it goes. Tuleeko sen täytyy tulla sinisen ohi? Simply wonderful. Toimii. 22. Täytyy tuolta päästä välistä pois. That's a good split. He's got a real chance here. Ei. 23. This will be a real test of his cueing. In it goes. Ai vaan keskeltä, mutta minne jäädään? Minulla jäädään aika hyvin. 29. Just wants to sink this into the left corner pocket. Sen mä oon huomannut, että mä oon tämmöisessä tavallaan kehittynyt siinä määrin, että ennen mä yritin niin kuin väkisin tämmöistäkin palloa jättää niin kuin pinkkiä tänne kulmaan, kun paljon helpompi ja selkeämpi ratkaisu on tää, että mä jätän pinkin nimenomaan keskipussiin. Onko tuosta noin molemmat auki. Aiming for the center pocket here. Menee vähän pitkäksi. 36. Itse asiassa toikin olisi nyt. Onko toi musta nyt auki vai ei? Kyllä sen pitäisi olla. Ja mustan ei pitäisi tulla omalle pisteelleen. 44. Ai niin kuin muut pisteet tuli vaan, voi vitsit. It's half a chance, but a chance nonetheless. Wow! What a great pot that was! Yes, kyllä tämä vielä tästä. What can he do here? Vielä tästä jatkuu. 45. He's aiming for the left corner here. Tulee osumaa ja hajotusta. Not ideal though. 51. Eikä mene, ja se kyllä tuppaa olemaan vähän niin, että that's a poor shot. Williamsia vastaan 51 pistettä ei tule riittämään. Sehän taisi kerran viedä meiltä sen 55 johdon, vai sainko mä sen sitten kuitenkin lopulta. Mutta ainut pelastus tässä nyt on se, että noi on niin kasassa noi punaiset tuossa. Tuossa noin mustan vieressä, että nyt se ei pysty hakemaan niihin hajotusta mitenkään. 19. Eikä se kyllä pysty tältäkään leikkuulta 24.
Mark Williams, 24. Sinne mustan taakse. Tää tonne. Tää on itse asiassa hyvä. Excellent safety. Tääkin on hyvä, eli se pystyy millään tosta kyllä tekemään mitään. This is building up to be a really interesting test of their safety skills. Nyt on tosta mahdollisuus yrittää tota. Ja tuolta mahdollisuus yrittää tota. He's taking this red on. Se menee. One. Musta ei ole missään nimessä tehtävissä, entä keltainen? Tough shot coming up. Keltainenkin menee, itseäkö tulee kovaksi. Tuo, niin kuin toi, toisen pään punainen on varmaan se helpompi. Three. Helpompi kuin toi. This is not easy. Keskeltä. Great shot. And the cue ball has finished very nicely. Ja nyt on kyllä sit jo se tilanne, että ei tuon punaisen tarvii kyllä. Just the blue ball required here. Ei näköjään tarviikkaan. Tää on, tää on sitä freimipallo. Paskin väärin. Tää on nyt se, mikä sen määrittää sit vielä, että tuleeko vielä yrittämään vai ei. Nyt ei tule enää missään nimessä edes yrittämään. Ten. This is an attempt to drop the cue ball in behind the pink. Kurt Mufflin, 10. Frame comes ja 4-2. Frame, Kurt Mufflin. That is the frame. Thank you, the 7th frame. Kurt Mufflin to break. Mä taisin oikeastaan päättää tämän videon tähän, koska nyt on taas niinku parillinen määrä noita frameja takana. 4-2 tilanteesta jatketaan seuraavalla kerralla. Se on nyt morjesta.